Hello, my name is Fionn and I am from Ireland and I'm here in Helsinki with my co-interviewer, Sammy. Hello, my name is Sammy. And we are interviewing Oni and Kara. Hi. Hey, hello. Here is MCK, that's Yeah. MCK. Yeah, my name is MCK. Yeah. Co-band member with Yes. Ko. We Yes. also have third person Lily, Yeah. but Yeah, she's not here right now. yeah. Okay, so Oni, what do you love about your life? I love my family. I have two daughters, Kaisla and Kielo. Kaisla is now 7 years and Kielo is 11. And of course my family, my wife. I love my daily life. It's sometimes hard but still rewarding. And of course I love my hobbies. I'm a fanatic skateboarder, so I love to go skateboarding, especially with my daughters. Wow, that's really cool. Yes. Joo, eli suomeksi lyhyesti rakastan elämässäni perhettäni, mulla on 2 tytärtä ja vaimo. Ja myös olen fanaattinen skeittari, tykkään myös kovasti skeitata, varsinkin perheeni kanssa. Kalle, mitä sinä rakastat sun elämässä? No mulla on tietenkin tää MCK-juttu, mitä mä rakastan 100 miljoonaa 1000 kertaa. Ja sitten mulla on tietenkin rakas perhe. Siihen kuuluu Roosa ja nyt sitten Valtteri ja isä, äiti. Rakastan niitä yli kaiken 100 kertaa. Ja teen työkseni radiota Kivi-mediassa, tykkään siitäkin, rakastan 100 kertaa. Ja mulla on tää niinku musa-homma tosi rakas juttu, että mielellään esiinnyn ihmisille, koska se kuuluu niinku mun juttuun, se musa ja sitten tää outsider art homma kans, niin siinä niinku pitää olla niinku, tai silleen fiilistellä musan meiningeissä. On tosi ihanaa, että jälleen kerran niin pääsin tähän Outsider Art Festivalin esiintykseen, että kyllä on tosi ihanaa se, että niinku tällainen Outsider Art järjestetään tossa, niin on tosi iloinen, kiitos siitä. Yeah, so Ko loves his music project MCK, and of course his family, his sister Rosa and fiance Valtteri, and mom and dad of course, yes. And you love to be here. Yes. Outside Art Festival. Yes. I like my dog is Nala. Koirasta totta kai Nalasta tykkään, koska kuuluu meidän perheeseen. Ja sitten myös niinku, sit mä tykkään, että pääsee niinku keikkailemaan niinku ympäri paikkoja, mitä ei ole ennen käynyt, niin se on tärkeää mun uralle, että aina jos Alte järjestää jotain, niin messissä ollaan ja se on mulle sellainen niinku todella iso asia, että on Alteilla mukana. Että siitä kiitos Vennikselle ja koko porukalle. And thanks also for all the agency and yes. And every concert that they arrange for you. Yes, of course. Yes, Cheetos, Kara. Thank you so much, man. Nice to Yes. meet you. Yeah, nice to meet you too. Cheetos, Oni. Kiitos. Kiitos teille. Kiitos.